Let's go, son. Me tekstitetään tää sit siihen VOD-versioon. We'll put subtitles in the YouTube version of this VOD. Se on kyllä next level juttu. Joo. Mut nyt, okei. Toi vika F-smashi. Mitä sä niinku mietit? Yritätkö se bairaa? Ei, se oli tahallinen, mutta Okei. se oli vaan kalastelu. Mun mielestä se oli ainoa F-smashi, mitä sä teet koko siinä setissä, siinä vikassetissä. Mä tein monta, mutta ne kaikki punishit. Mä en huomannut. Ei, ne oli niissä edgeguardeissa. Mut sä sait yhden up to resti vai? Juu, Sä missasit ihan helvet. Eikö sulla ole niinku ketään Peachia, ketä vasta sä pelaat niinku Helsingissä? Ei, mutta mä oon Netplays pelannut pari ruotsalaista vastaan, siitä on saanut kokemusta. Ketä? Et sä muista nimi? En mä muista. Ja kuitenkin pelasit, se ekassa setissä mä huomasin, että sä niinku et adaptannut siihen turnipulliin kovin hyvin. Se jotenkin veti niitä sillä koko ajan, ja sit sä et niinku pressuroinut sitä, mut sit kakkosetissä rupesit niinku pressuroida sitä paljon paremmin. Sit sä rupesit ykkössetissä ekan pelin jälkeen mä niinku ajattelin, että mä niinku en liikaa painota tätä settiä, koska mä haluan enemmän dataa ja niinku saada fiilistä vähän siihen settiin. Sitten tokassa setissä mä niinku tryhardissa aluksi pasettaa tosi tiukasti. Joo, mä huomasin, että sä menit niinku, ekassa setissä sä menit kakkospelissä, sä menit BF, etkä Dreamlandiin. Ja halusitko sä niinku koittaa eri kenttiä just sen takia? Juu, sen takia just. Mä kokeilin Dreamlandit, että katsotaan, onko tää hyvä counterpick ja onko se niinku parempi kuin Battlefield. Eikö sulla mennyt paremmin niinku Dreamlandissa? No, se oli mun mielestä ainoastaan se Ultimate Restin takia, koska mä sain se oli se toinen Ultimate Rest, minkä mä sain. Joo. Niin. Mitä mieltä sä oot tosta, miten hyvä paju on tossa matchupissa? Se on aika hyvä mun mielestä. Ainakin tämmöstä aggressiivista buffia vasta. Se osaa tosi hyvin niinku wall-outtaa sua, jos sä yrität mennä sisään liikaa. Sä osasit kans hyvin sharkkaa sitä floattia mun mielestä. Juu, se on aika... Siinä pitää muistaa vaan, että jos Peach tulee alas, niin sunkin pitää mennä alas, koska sä et halua tradea mikään backairinkaan. Mitä sä sit mietit siinä kohtaa, kun Paju veti 2 stitchiä siinä toiseksi vikas pelissä? Jos meidän viime setissä veti mun mielestä vielä enemmän, niin ei mua edes haitannut. Okei. Mä ajattelin vaan, että mä pysyn tämmöisessä 45 asteen kohdalla, että se ei voi heittää ylös sitä eikä sivulle. Mutta sit yhden kerran kun kommittasin, niin heti tuli ja kuolin, niin siistiä. Entäs siinä ekassa setissä, se veti 2 Beamswordia koko setissä. Se veti aika paljon turnippeja just niin. Sitten se sai tosi hyvä RNG sen takia. Mutta, se ekan Beamsword siinä ekassa setissä, sä niinku droppasit vaan kentällä alas, niin ajatteliko sä, että ei mulla ole mistään tästä hyötyä, että ei tätä menemään? No siis, en mä tiedä, harvoista saa käyttää, niin ei sitä uskalla oikein edes yrittää. Mä en tiedä, onko se niinku pallo, vai onko sun mielestä pallo edes hyvä käyttää sitä, kun pallohan haluaa niinku bairaa ja tehdä aerialei. Niin. Se voi heittää sitä kyllä, mutta sitten taas jos Peach saa se, niin sit se voi heittää sua päin ja se on niinku rip. No useimmiten turnipsit ja kaikki nämä itemit, ne on läheltä aika huonoa, mutta sitten jos on kaukan, niin siinä ei oikein mitään riskiä heittää. Niin. Mutta en mä tiedä, siinä kohtaa mä ajattelin, no mä siirroppaan tämän, koska miksei. Ei siinä, en mä ajattele niin paljon tommosia beams on tommoilleen. Aika hyvin kaikki ne edgeguardit kans pajuu, kun se teki paras oli. Mitä? Se on kyllä vissiin aika free. Melkein. Ei sinänsä, sun pitää niinku mahdollisesti lukea se fast fall, koska se voi olla aika nopea, mutta jos sä spasetat, niin se on kyllä aika consistent. Mutta monesti mä sain ne F-smashit reunalla sen uppeihin, koska se ei sweet spotannut, mutta se ehkä panikoi se paju siinä. Olisi voinut väistää ne monen kerran. Joo. Ei susta sit tullut se ekasetin jälkeen mitään, niinku, se oli pelkästään datan keräystä. Et sä ollut sillä lailla, että oi paskaa, että tää on paljon parempi kuin no, eka peli avautui myös tosi hyvin mulle. Ne. Sain niitä baireja niin kuin 30 putkeen siihen, joten mä ajattelin, että okei, tää on momentum mun puolella ja tästä se lähtee. Se eka setti ei kuitenkaan mennyt. Tai siis toisessa setin eka peli, sit se tarkoittaa. Joo. Eikö tokas setissä mennyt sillä, että mä voitin eka 2 peliä? Joo. Ja sitten mä menin vikat 3 Battlefieldissa vaan mun counterpickissä. Tai... Paju... Ei kun no, se voitti Fodissa, joo. Miksi se ei mennyt sun mielestä Joshissiin? Ehkä se on vaan... Siellä sillä ei ole niin paljon tilaa ottaa niitä turnipseen. Ja sitten ne edgeguardit ne tappaa vielä aikaisemmin siellä. Joten se ehkä on...
Mutta se itekin tappaa aikaisemmin siellä, niin se on mun mielestä parempi silloin oikeastaan kuin mikä tahansa muuta se on. Olis tossa jotain rest-setuppeja, mitä sä olisit voinut enemmän niinku hakea? Mä huomasin, että se ei kuitenkaan niin paljon tullut restejä, paitsi tuossa vikaspelissä tuli ihan sikana. Tai niinku sit rupes tulee loppuun vasta, ultit restit osu paremmin ja sit sä sait jotain roll readeja restis myös, mut siinä oli se yksi kohta, kun olisiko se ollut joku Bone, niin sit se deitti se tosi huolissa, se oli ihan sun päällä, siis kaikki hyppäsi tälle. Sit se teit joku bairi siihen vaan tai jotain. No mä kyllä mulla oli pari setupia, mä yritin käyttää, mutta Peach on välillä tosi vaikea vaan saada mitään, koska sä yrität olla mahdollisimman kaukan siitä. Joo. Ja sit kun sä menet sisälle, niin se välillä vaan down smashas mut ja se ei oikein toiminut, niin mä ajattelin vaan, että no uutilt resti ehkä, jos mä konditionaan sen niinku shieldaamaan, koska se pokettaa, mutta en mä muuten oikein yrittänyt kalastella. Paitsi mä yritin niitä uutilt restejä saada, mutta ne kaikki niinku missas vaan, niin en mä siinä kohtaa enää jaksanut niitä käyttää niin paljon. Ja sä pelasit ennen Marttia ja muita hahmoja. Mun ihan eka main oli Falcon, mutta mä käytin mutta se oli niinku joku 4 vuotta sitten melkein, niin... Naminamin sä ainakin voit Marttiin. Niin. Mut miltä se nyt tuntuu, että sä oot niinku kommittanut ihan täysin buffiin? Mun mielestä buffa vaan, se on hauskempi pelaa itsellä ja mulla niinku... Marfilla mä niinku pelasin ja mä oon sillä okei, mä vaan vähän teen samaa juttu, mutta buff, uusi hahmo, ja mä en ikinä oikein secondarynyt tai pokettanut edes sitä, joten se on niinku... Se oli ihan täysin uusi tapa pelaa ja se viimeiset joku 4 kuukautta mä oon vaan niinku pelkästään siitä pelannut kauhean tryhardista ja se on kiinnostava hahmo mun mielestä, niin sen takia mä pelaan sitä. Ei välttämättä sen takia, koska sillä on helppo saada resursseja tai mitään, mutta... Pelaatko sä paljon netplaytä ja kaikkea? Harjoitteletko sä kuinka paljon? Juu, kyllä mä aika paljon netplayt pelaan ja mitä on Punish Game harjoittaa. Pallolla ei oikein hirveästi pysty yksin harjoittelemaan. Se on enemmän Punishia vaan niinku tech chess restejä ja ei sillä oikein mitään semmosia yksittäisiä tilanteita liikaa voi... Ja Foxin Ufro UR smash deittäminen. Sitä voi yksin treenaa myös. Ja tommosia pikku defensiivisia juttuja Punish Game, mutta... Entäs sit se sun setti Tinkeri vastaan? Se on niinku... Tinker on varmaan tässä kohtaa mun ärsyttävin ihminen tai niinku pelaaja pelaa Suomessa, koska se ei anna mua olla maassa yhtään kohtaa ja puffsaa sen rahat fastballereja vastaan grabista tai uutiltista tai mistä onkaan, mutta se ei anna sun olla siellä vai. Ja sit kun sä oot ilmas, niin se vaan full back ja sun pitää vaan niinku olla tosi kärsivällinen siinä, se on ärsyttävää. Oliko sulla mitään gameplaneja niinku Tinkeria ja Paju vastaan just? Tinkeri vastaan mun gameplan on, että mä yritän pysyä platformeilla, koska jos sä menet maahan, niin sut vaan lokataan sinne Falcon Dairilla ja sit se F-smashaa ja mä yritin vaan pysyä ilmassa hyvin paljon, että Paju vastaan, se on vaan, että spasetaan ja sitten jos pystyt, paras tapa tappaa Peach on down air, up smash ja en mä tiedä, se on aika niinku perus matchup, ei siinä mitään hullua gameplania, pitää olla vaan parempi pelaaja tai ainakin yhtä hyvä pelaaja. Ja osaako se siihen matchupiin paljon harjoitusta? Varmaan kun Suomessa on niin paljon falkoja. Kyllä siihen saa, ja mä eilen tosi jopa Levingin kanssa friendly, mutta musta tuntuu, että mä oon silti aika paljon, vois paljon parantua siinä matchupissa. Joo, se on kyllä. Sitten sä voitit VFS Peki. Juu, Peki ei osaa pelaa buffia vastaan, niin... Se vähän näyttikin kyllä siltä, että tyyli 10-15 tokkia meni Urtro restiin tai johonkin niinku. Mut eikö sä jotain niinku ylimääräistä siihen? Sä ainakin crossuppasit sillä ihan hyvin niinku sen niin sit se oli vähän ihmeessä, että mitä tapahtuu ja sit sä sait upthrow resti siihen, et ei deittänyt sitä niinku oikein. No ihan peruston buff gameplan, box gameplan, niin vedi vaan en mä mitään erikoista Pekiä vastaan vetänyt mun mielestä. Joo. Niin. No, Pekillä on kyllä petrattavaa varmaan siinä matchupissa aika hyvin. Entäs nyt sit, sä voitit kaikki. Paitsi Mayhemin. Kaikki paitsi Mayhemin, joo. Mitä sä, onko sä sitä mieltä, että sä olisit sen kanssa paketoinut? Se pelasi aika hyvin kyllä Foxia, mutta se oli kommentoinut Foxia koko bracketin. Mä pelasin Friendly ennen Paju-settistä vastaan ja niissä meni mulla ihan ok, sitten kun mä sain mun jutut tehtyä, niin en mä ois ihmetellyt, jos mä olisin voittanut se ainakin. Joo. Se on kyllä, mitäs nyt kun sä oot voittanut tää ison melee-turnauksen Suomessa, niin aiotko sä keskittyä enemmän meleeseen vai pidätkö sä edelleen tätä niinku double game? No tää on ollut melee pelkästään juttua ainakin pari kuukautta vähintään nyt unionissa mennyt.
Smash 4. Singlesei. En mä singlessään pelaa, mutta dupseis. Mm. Mun ja Lanse kanssa on free money, jos Joo, Lansekin välillä, vissiin. niin. Lanseka, eikö kyllä Lanse osallistu Smash 4 singleseihin tässä turnauksessa? Juu, Lanse pelaa vielä Smash 4, mutta me Joo. ollaan Meleestä ainakin tiiminä. Ja joo, Joo, milloin teidän tiimit meni? me oltiin kolmantiin ja me voitettiin noi tekijä meidän puuleissa aika hassusti. Mutta sitten bracketissa me puuleissa myös hävittiin VMKlle ja Wormille. Ai jaa. Joten Okei, sitten me ei oltu ykkössiideen, mutta joo, mun mielestä me hävittiin vaan sit, mä tiedän, mun ja Lansen tiimi, me aloittiin vasta Unionista tiimaan Meleessä. Joo. Meidän synergia on tullut Smash 4:stä. Me ollaan siinä pelattu aika kauan tiimejä jo. Onko te harjoitellut tiimejä mitenkään erikoisesti vai pelkästään Ei. turnauksessa? Periaatteessa mä vaan kärryään. No joo. Sillä se kyllä Unionissakin mä ja Tinker paketoitiin Lanseen ja sit se vaan niinku... Mitä mä voin tehdä? Ei voi kärry joka päivä. Mut kuitenkin, onneksi olkoon. Kiitti. Top 1 melee player today. Pidä pahto päällä. Okei, striimi lähtee nyt vissiin menemään. Tuu muita haastatteluja. Kiitos kaikille katsojille. Ja onnea Soololle suuresta upsetista. Onnea myös Pajulk toisesta sijasta ja Pekille 3. sijasta. On päässyt takas. Anteeksi. 4. sijasta. Milloin se turnaus taas menikään? LF oli Paju meihin, eikö ollut? Eikä ollut. Ei se oli. Joo, Pekille 3. sijasta, meihin oli 4. sijasta. 5. sija Tinker ja Saska. Onnea myös Tinkerille Paju-voitosta. Mut jes, näkemiin.